Okei. No niin, tässä on Duo Hostis nyt tämmönen jännä testi. Tässä on Duon toinen osapuoli, nyt on kamerille sitten toinen osapuoli, on striimaaja. Joo, ja kyllä tämä on tuttu huuheiluohjelma elektroniikkatiimiltä, tavallaan tässä tulee niin tuota. Joo. Mutta tämä on ensimmäinen kerta, kun täällä on joku aivan muu kuin perheestä oleva jäsen vieraana tässä ohjelmassa. Joo, hienoa kyllä. Yleensä on ei kun iso O ja Sok ja Pörpä olleet. Minä olen iso N. Täällä on iso N. Eli nostis Juhani Aapeli. Joo. Eli Juhli Aapeli. Joo, minulla on vielä yksi ilta Sipoossa, niin sillä mieltä samasta, että kerron vielä pääsen tänne ulos. Se jäi vähän lyhyesti tuon seudun, joka oli täällä aikaisemmin tänään, ja myös Hordokinkin kanssa jäi vähän tänään. Mutta oli se ihan hienoa aina, mutta sitten huolimatta paljon me päästiin muutamassa paikassa käymään, kun oli auto meillä. Ja erittäin mahtavaa oli se mielisairaala seikkailu. Niin joo, sellaistakin. Niin semmoisen löydyn tein, että voi nähdä, että jos ensi kerran tänne tulee, niin sitten uskalla voi mennä vähän sisällekin, jos edelleen se yksi ikkuna tai ovi on sinne erääseen talouseen auki, niin tuota. Hätätäänpä sitä sitten, mutta ehkä minä taas pistän tauolle tämän. No niin, reksaa. Täällä soi sadepiisi ja kömenää sateessa. Minäkin kastunut. En tiedä, ihan pöliä reissu on, mutta eiköten tämä vielä palkitteemme ja muuttuu hyvästi. Mutta joo, tämmönen sekoilu. Ja harmi, kun minun sitä kajuttimesta ei lappunut virta. Se olisi ollut kyllä paljon parempi. Käyn. On niin hyvä, mitä se sitten ilo kanto, niin toivottavasti tässäkin sen käy samoin. Ja video taas jatkuu, nyt kuunnellaan Fran Pereaa täällä ja kävellään jälleen. Tämän julkaista sitten, mitä on omana vino tämän kamerakuvaukset. Nyt vähän tymäkin, kun minun pitää lähettää jotain kuvaamista käteen. Huomenna kello 12. Ja tähän aikaan olen jo kotiin matkalla sitten huomenna. Sitä ei vielä saa ajatella. Joo. Ai sinullakaan kun lähden. Ja katsotaan. Sen ainakin kyllä kuvaat sitten kyllä. Joo, onko meillä vielä pitkä matka? Jes! No nostalgia, ettei välkää se kello 22 tai 23, kun mä olen kotona kello 20. Uskomatonta, että vielä sellainenkin lähetys tulee. No kyllähän, kun perjantaina, niin minä voin välissä, mutta voi ottaa hienoa ohjelmaa sitten nostissätti, että minä en mitään muuta jaksaa näyttää. Mutta totta kai. Joo. Jes, tahdon pizzaa, mistä minä sitä pizzaa saan. Haluun pizzaa, koti pizzaa, anna sitä nyt. En anna. Minä en anna sitä. Minä vähän pelkään sitä. Hyy, mikä vähänkin siinä on. Niin, en tiedä. Rovaniemellä on mulla kaikki, mutta voisimme kyllä täällä alkaa kyläilemään. Tämä on kyllä ihan... Yksi paikka jäi tänne ammattiin. No. Mikä se oli? Tuolla viikki jäänte. Hieno. Siitä vanhoit. Vähän tuota. Korjaa.
jossain muu pyörällä alkaa pyöräilemään. No sano, mistä mummit pyöriä saa, niin ei hän siinä. Täälläkö? Hieno näkyy, kaksi kameraa. Kyllä me tänään aikaisemmin huudettiin. Ei nyt kylläkään yhdessä. Varoittaa mua hiukan. Erittäin. Seurokin huusi. Sitten oli vielä Seurokin mukana vielä. Silloin jo. Hänkin huusi. Yes, kyllä. Vastuu sitten huudettiin tänään aikaisemmasta päivälähdettä. On mennä tää zoomi päällä muuten. Oi olla. Joo, oli zoomi päällä. Ei ole. Siinä on niin. Siinä on kyllä hyvä, siinä voi kuoda todella pitkä. Siinä minä olen iloinen, siinä on ollut. Ja joulukas on avaraudut, se sai täysin selvää, vaikka se ei ole vähän kauempa. Joo. Ja jos on kesällä ilmaisia tapahtumia, hyviä tapahtumia, niin niihin minä olen jopa kuvan kanssa, minkä videoita harvittiin. Ja nyt. Joo. Katseli tämä lähetys äkyvät. Päivällinen juttu. Samovan kattilan ääressä. Mikä uudessa reseptikokeilussa? Kuka on? Mikä nyt? Pihise. Ei ollut hyvä pihise, mutta oli vähän pihin. Mikään? No paras tuli varmaan viikonloppuna sille nopealle analle. Alaako paremmin, että on siellä ihmisiä, on se auki. Jee. Ihanaa. Tästäkin on jostain sitä hajotettu heti uudet portaat, tai en tiedä mitä niin. Ei ole kovin monta vuotta ollut tuo portaat. Pystytkö sinä pitämään tätä kereen? Pystyn. Sullakin on kamera onneksi, vaikka streami on nyt kaatunut, mutta mennään kaupan kautta vähitellen sitten kotiin. Kyllä. Tämmöstä. Kato Jon! Mutta mulla on vielä 49 minuuttia tässä. Tallennustilannetta voi olla kymmenen. Kaupaskan jälkeen soitan lisää musiikkia, niin, mutta ainakin sinulla on se kuitenkin. Joo. Tällaista. Tästäkin tulee sitten vielä hieno tallenne. Joo. Ja niin sekin, että mitä sitten ottaa. Tässä näyttää tämä liike varsin oudolta. Joo, voi vielä. Siinä kun kävelee, niin se on niin tasaista ja ihmeellistä. Viime vuonna uutena vuotenakin kuvasin tällä itse asiassa yhtä aikaa, kun striimi oli päällä, niin toisessa kädessä oli tämä kuvaamassa ilotulitusta. Tässä jotain siitä ostoslistastakin muulista. Minä ostan nekin. Ja sitten se yksi juttu, mitä minä olen niin kaivannut vielä tähän viikkoon. Se sopii vaan niin hyvin tähän viikkoon. On tehty Comic Sansilla. Niitä on täällä. Comic Sansilla tehnyt tekstit vähän. Voi hemmetti. Perän näköisiä. Tehdään kyllä oikeastaan mun kätettävä. Tiedähän, että minä pyysin hyvin tämän nyt. Niinpä. Oli se eilen taas jälleen menossa Karkkilassa taas. Niin. Taas ollaan Karkkilassa. Tai sitten tästä puuttuu nuo apteekit ja muut. Niinpä. Tässä on kyllä apteekin noutopiste nykyään. Hestavittiin.
hakemaan jotain tilattuja lääkkeitä jännästi. Mä mietin niitä säilykkeitä. Täällä ne on. Tonnikalaa, tai oikeastaan luonnonkalaa. Luonnonkala tekee nostiksen kyllä niin onnelliseksi. Varmaan junassa voisi maittaa ihan sen kunniksi, että vielä muumilinsaa ja sitten sitä täällä minä olin. Kurttia en tarvitse. Mutta tuota... Mistä on se hondok? Siellähän se hondok on. Siellä se hondok on. Ehkäpä vielä illaksi. Missä se ne ringlet onkaan? Tänne voisi olla kyllä varmasti junaan, mutta tuodaan. Kyllä mä sanoin herukkaa ja silloin myös haluan. Suolasta, mutta tuota... Mutta mitä? Ainakin suolasta vieltäksi jollakin, mutta mitä? Sielläkin on muumilinta. Joo, ja mie ehkä... No, tämä ei ole välttämättä tänään, vaan tämä on ehkä junaa, mutta kuitenkin pitää vähän yksi muumilinta ollakin. Tämä on mitä tänään on. Tänne viipaa. Niin, no, tämä on... ei. Yhdessään minä en tiedä suhtuvuutta myystä, mitä minä tuli. Sitten tiedä huomisen juttu. Tässä on ne kaikki. Joo. Okei, tämä on... No joo, tämä olkoon tänään. Sitten me voitaisiin mennä. Joo. Ja minä tänään tämän nautuksen pysäyttää kassana ja... Käydys me sitten palataan tällaisen musiikin soidessa tuonne. Kyllä. No niin. Tuossa kyllä jo hirveä. Niunaut. Ennenkin ollaan käyty muuten hurjasti. Kyllä. Vähän enemmän eilen kävelin siellä Karkkilassa. Eilen, mutta kuitenkin. Niin, vähän enemmän kävelin eilen siellä Karkkilassa. Niinpä. Yeah.
se tulee mieleen samanlainen kuin silloin Scatman's World, että kävelään vaan eteenpäin. You know. Niunau. Myönteinen meni. Oi voi. Hän on siis vain nauroin. Onko niin nälkä, että vieläkin vaan vaikka syöt pizzan, että pitää ruveta hyönteisiä syömään? Joo, hyönteisiä on parempaa kuin pizza. Hulvaton Catmanin Road 66. Hänkin koirakin kuuluu. No koirat kuulee kyllä usein täällä liikkeen. Minä olen harkinnut, että minä rupeaisin kuuntelemaan kuulokkeella ensin syksyllä. No kuulolla on siellä olla kuulokkeita. En tiedä. Näissä kuulokkeista kuulumaan molemmille. Sen ei voi keskustella vaan samaan aikaan. Aa, nähdä. Mitä tapahtuu? Mitä? Sanonko nuo, että mitä vittua? No, tämä on Scatmanin jäsi vittumättömästi. Vaatko sinä pian nämä, etten kai jaettua minulle? Toivottavasti. Ajattelin mitä jos... Minä ajattelin, että näistähän saisi myös mukaan niin minun matkavideoihin tai reittovideoihin. Hyvä, hyvä. Ja minä joskus ne saan ainakin vähintään jaettua. No kyllä ne pitäisi aika pian, että minä saan, tai että minä yritän ne mahdollisimman pian. Kyllä minä ne yritän mahdollisimman pian. Niin. Tietä monet odottaa näitä keidollista kanavalta. Lataan nyt. En rupea nyt lataamaan, kun tästä ei ole nettiä tässä kamerassa. Niin, ja se videokin on vielä. Niin. Ihmeellisen paljon tänään on täällä tullut vastaan tyyppejä, jotka eivät ymmärrä. Ei mitään. Näitä juttuja, että kameran kanssa kuljetaan ja joo. Kuulemaan jotain mun liikkiä ja muuta. Yleensä täällä on ihan sellaista väkeä vaan, jotka... En tiedä vaikutanko minä jonkun kaiken ihmetyksen kaiken. En tiedä, ehkä. Nyt on road 66. Siis. Haluan sitä kautta mennä vielä. Tärinää. Hyvä paikka. Joo. Keiton litra. No niin, minä olen haaveillut, että mietin tuommoisen. Nyt minä tein sen. Tervetuloa vaan katsomaan. Teki Sipoon fanit tätä minun matkaa kertomusta sitten, jos oikeasti. Ja muistatte enää, mikä minun kanavan nimi on. No niin, nyt minä olen tehnyt. Sipo-fanitkin kohtasivat nyt. Tää tuli kohdattua täällä. Nyt alkaa tämä hieman kättää. Hassua, että... Pitäisikö minun kuvata nyt ensin varoittaa, että sinä rikastilaiset? Tämä on kiinnostavuus. No niin. Mitäs tässä on? Näin, ootappas. No niin, nyt tämä on oikein. Vielä lisää vauhtia. Ai. Vielä lisää vauhtia. Hienot musiikit. No hitto, minä oon jaksatko keinua vielä?
musiikki ei oikein toimi. Oliko vielä keinoa? Vittu kun tämä pyhmä. Ei tämä ole se biisi vielä. Ei voi. Eikö tämäkään mei mikään vakuutuksen kanssa ei keino tätä historissa. Vakuutuksen kannattaa olla. Laitetaan lennä. Linnat of Scatman. No niin. Minäpä en hiokka. Minä haluan jo itsekin keinumaan. Joten otan kamerasi takaisin. Laita ikäänsä vähän rennompi biisi. Mambo Jumbo, Scat Mambo. Otetaanpa semmonen. Mambo Jumbo tai sitten tuo... Mietin kun se rauhallisempi, mutta tuota... Hi Louise ainakin on. He Louis. Ei mitään. Mambo or jambo. Do the mambo, do the mambo, mambo jambo. Tää on niin kuin olis keinusta. Mikä on se vauvojen se kehto? Niin kuin siinä olisi. Nostis on vauva ja keinuu kehdossa. Turu tuttu. Niin kuin minä lauloin lapsena tätä. Turlu tuttu. Tai hurlu tuttu. Pappada piei. Ai ai. Mitenkäs menee se yksi liiki? Tämän puolestaan voisi sopia vähän, mutta sitä vielä... Tämä voisi olla hyvä tämmönen vähän roskaavampi biisi, mutta tämän täytyy vain tehdä sitten istualtaan. Mitäs varmaan muita versioita ole? Onpa hieno kappale. On. No vittu, mitä mennä uudestaan? Sähköistetty kevyt hybridimoottorilla. Hyvä nyt. Mitenkäs minä nyt? Poliisi. Poliisi. Ja nohtit. Pihisi. Pihinässä on tuttu kasvo. Ottakaa keinusta kiinni. Se on nosti. Vähän arvoista. Tämä on arvoista. Käykö kotona tämmöstä? Kokeekaa kaikki kotona tätä. Ottakaa kiinni, nosti, joka lasten leikkivälineistä riehuu kiinni. Nosti rikkoo kaikki Sipoon leikkipaikat. Ennen kuin lähden puiniin, jätän maa! Sitten nosti se vielä pääset tästä pois ilman, että pitää pysäyttää.
Hei hei, minä lähden kotiin. Heitän sinut vielä. Minä tulen sitten huomenna aamulla, kun on aika lähteä Rovaniemen. Luota mulle minua hiljasti. Ei tule mitään. Varoittaa! Varoittaa! Peittämättä. Mä vielä voi kuvitseni vielä. Tässä on nämä muut. Ai nyt sinä teet sen tavan. Minulle sen. Kamera. Poliisi. Kuinka saisit hyvät keinot aikaan? Kirves murtui, tartui puntariin. Tarvitsetko mä sinne apua? Eihän mä halua minun apua. Katso seiniä, on niissä reikiä. Kookospähkinä on aivan ehjä vain. Kookospähkinä on aivan ehjä vain. Ei kiinnikkeestä sinun harrastuksia tee. On hieno kitara, on täysin pystana, kun kookospähkinä on aivan ehjä vain. Kuinka saisin rikki kookospähkinä? Olin katolta sen alas lennetän. Vaikka koetin kujaa paiskata, pähkinän kuori oli kun nuorisi lensi ikkunaan. Kuinka saisin rikki kookospähkinä? Naapurista hakea sen sain. Nyt ei naapuri, ei kuulu ystäviin, mut kookospähkinä on aivan ehjä vain. Kookospähkinä on aivan ehjä vain. Mantteista koskettelu vain. Lasin sirpaleet on taton täyttäneet, mut kookospähkinä on aivan ehjä vain. Pettikö mun keinomistekniikka? Ei, pettikö mun... Pettikö mun keinomistekniikka? Kaikki, kyllä petti. Niin on. Tässä tuli muita, niin ei täytä... No hei, nämä jäi minulta vielä kokematta. Joo. Minä nyt tarvii hörpyn muumilintaa tähän kovaliin. Mä olin niin raska. Ei kun ei. Minä säästän sen kotiin hemmettiin. Vaikka minä haaveilen usein ulkona juomisesta. Voi ei. Siihenkin mentiin seisomaan. Onpa rohkea nostis nyt tällä kertaa. Ai mitä? Onpa rohkea nostis. Minä muistan kun... koulussa ihmiset tekivät tuota ja sitä. Ja tiedä saivatko ne edes tehdä sitä. Enkä tiedä tehdäkö minäkään. Ja tuota, muutenkin. Eikö se olisi meidänkin aikaan rikkoa keinoja? Muutenkin sitten, ikinä en itse testannut tällaista. Joo, tämä renkas, tämä on muuten yllättävän vaikea. Älä mee. Hallo, onko sairaala? Tilaamme nyt keinun, mikä on rikkiin. Eri sanoissa. Nyt tulee pulma. Miten tämä pysähtyy tämä perkeleen saatanan keino? En tiedä. Auta minua taas. Miten minä osaan auttaa? Ai jää. Pitääkö ottaa tuosta? Annaisteni kuolla. Tuun ära Pysähdy keino. Pysähdy pentele. Huppu mien teikin enää tämmöstä. Olipas mahtavaa. No niin. Ja tuota... Näin on hyvä jättää, hyvä. Juu. Nyt on hyvä, nyt on väsymys tuli.
Siellä on muita ihmisiä. Näköjään. Eri rapuista. Kello on suunnilleen saman verran kuin mitä silloin, kun tänne vähän aikaisemmin se ehkä oli, mutta kuitenkin näkee saman verran kuin silloin maanantaina, kun ensi kertaa tänne saavuttiin. Hyvä, että ympyrää tullut silloin näin. Yeah.